niin, eli nyt tämä 3D-tulostin tämmöiset täytekappaleet. Tehdäänpä tämä homma nyt kunnolla. Eli nämä menee tänne lohkoon. Nyt mä suunnittelin tämä sillä, että se sylinteri pitää tätä paikallaan tästä etuosasta. Mulla on tämmönen pehemiästä muista tulostettu rinkula, mikä menee tähän eteen. Sitten se sylinterihelema pitäisi painaa tuota, niin tää ei pääse liikkumaan. Mutta mä vielä kuitenkin liimaan epoksilla tämän kiinni. Ja sitten kasataan tää moottori. Mä pistän tämän moottorin kiinni. Mutta nyt tässä on semmonen ongelma, että tämä kampiakselin kaula on kulunut vähän väliksi. Tää laakeri menee näin helposti tähän. Ja mä oon hionnut nämä kaulat aiemmin, että se on helpompi asentaa. Ja sitten se muutenkin vähentää jännityksiä tässä kampurussa. Mutta mä hioin sen aika huonosti. Mä hioin pikkusen liikaa ja nyt se on minusta kulunut jo vähän liian väliksi. Tai saisi olla yhtään väliä tää sovitettessa. Nyt mä koitan laittaa siihen väliin vähän tämmöstä messinkistä simmiä. Tämä on vissiin 100 millin paksua, muistaakseni. Tämä pitäisi ainakin pikkusen auttaa siihen. Mä kiinnitän rasvalla nämä simmit tähän, jos ne saisi työnnettyä sinne laakerin väliin. Se alkaa olla taas kasassa. En ottanut nyt aikaa, mutta varmasti meni toista tuntia. Eikä ole vielä sylinteri edes kiinni. Mutta nyt meillä on tuolla tuo täyttöpala. Mä katson tällä 3D-ohjelmalla, että tämän täyttöpalan tilavuus on 47,6 kuutiota. Ja mä mittasin aiemmin, että se kampikammion tilavuus oli 311. Ja sittenkö siitä vähennetään tuo, niin saadaan tuon verran. Ja sitten tämä jaetaan vielä sillä alatilavuudella. Eli silloin kun se mänta on alhaalla, niin silloin 213. Niin sitten se, niiden suhde on tämä 1,23. Eli se puristussuhe oli ensin 1,19 ja nyt se on tämän verran. Eli se puristussuhe on 4,5% isompi. Se on kyllä aika vähän, mutta ei tästä oikeasti tiedä. Ei tätä asiaa ole tutkittu silti minun mielestä kovin paljon. Tämä on vaan pelkkä numero. Ja sitten jos katsotaan, että paljonko se tilavuus muuttui prosentuaalisesti. Eli se tilavuus muuttuu 15%. En tiedä kumpi siinä oikeasti merkitsee, se puristussuhe vai tämä tilavuuden muutos. Periaatteessa on eri asioita. Se tilavuuden muutos vaikuttaa siihen resonanssitaajuuteen. Kulma siinä kampikammiossa on joku tietty resonanssitaajuus. Se tarkoittaa sitä, että tietyillä kierroksilla se, niin kuin, se jollain tavalla ahtaa sitä moottoria, kun se värisee se tilavuus siellä sen moottorin käymisen tahinsa. Ja sitten jos se tilavuus muuttuu, niin sitten se värinä siirtyy eri kierroksille. Mä luulen, että sillä saattaa olla oikeasti isompi merkitys kuin sillä puristussuhteella. Kaikki sopii hienosti ja mäntä mahtuu pyörimään, tai siis hyppimään. Ja mä katsoin sitten 3D-ohjelmasta, että tää vei jonkun 45 kuutiota. Ja tää on kyllä sillä, että paljoa tätä enempää ei kyllä pysty laittaa. Ja sitten mä myös ajattelin, että mä laitan semmoisen männän, missä on tää puristuskorkeus matalempi, niin sitten mä voin laskea sitä pyttyä ja sen pitäisi myös pienentää tätä tilavuutta. Ja mä tilasin pari kitiltä 3 viikkoa sitten semmosia mäntiä. Ne oli jotakin Metrakit ProRace sylinterisarjan mäntiä, mutta eipä ole kuulunut 3 viikkoa mitään. Tai enpä minä jaksa niitä ottaa. Kokeillaan nyt tällä. Tämä kumminkin melkein 50 kuutiota pienentää sitä, niin jos sillä on mitään vaikutusta, niin kyllä tällä pitäisi näkyä se.
Mikäs tää pitää kiinni? Tää vettä taskuu. Ei saata. Mees tää vaan saa. Ei saa. Ei kirveellä. Nyt. Nyt se on taas korjattu. Moottori pyörii kevyesti ja puristukset tuntuu edelleen hyvältä. Se ei onneksi se hartsi ole semmoista kouvaa, mikä olisi hionnut sitä pyttyä. No niin, eli nyt oli vesivuoto täällä. Tästä oli vissiin tuo klemmari mennyt väliäksi. Vaihtoin tuon klemmari, niin nyt se taitaa pitää. No niin, nyt tän käynnistetään ja kokeillaan miten se kiertää vappalla. Katsotaan, että pystyykö vappalla jo huomaamaan pappatunturien hengen, kun nyt on täytetty kampikammiota. Naakaseeko niinkö Supersportti Esson pihalla? Ei pysty vielä testaamaan. Ja kierrosherkkyössä ei kyllä ollut mitään eroa. Eikä siinä, että kuinka paljon se otti kierroksia. Mulla on jo veikkaus, että mitä se tarkoittaa. Tekin varmaan jo voitte arvata, että mistä on kyse. Siitä, että mikään ei vaikuta. No. Mutta korjataanpa tuo vesivuoto nyt ensin. Se on liimattu. Ei kyllä ehtinyt kovettua se epoksi, vaikka lämmitin ja oottelin varmaan puoli tuntia. Mukaan 5 minuutin epoksia, mutta se 5 minuuttia tarkoittaa sitä, että se menee semmoiseksi tahkiaksi siinä ajassa, mutta ei tosiaankaan kovetu. Toivotaan, että se nyt vähän aikaa pitää. Suureen kokeeseen. Eli nyt on siis pienennetty kampikammiota melkein 50 kuutiota. Ja se puristussuhe oli ennen 1.19 ja nyt se on jotakin 1.23. Eli aika pieni ero, mutta se voi olla, että se pieninkin ero kuitenkin vaikuttaa siinä. Eli nyt on siis tehty se, mikä on tiedetty jo 60-luvulta, että kampikammio pieneksi, niin silloin tunturi tärähtää poliisin tutkaa 130 ja nyt ei ole kyllä sitä viinipullon korkkia siellä männä alla, mutta jospa tämä nyt kuitenkin välttäisi. Olivatko pappatunturiukot oikeassa? Se nähdään nyt mopovirittäjien suljetulla osastolla.
Nyt se on testattu. Ja mikä on tulos? Sikaarit on valmiina. Jännittää kyllä aivan vietävästi. Viittikö tuota edes kattua? Jaa, tuota. Ensimmäisenä näen ainakin sen, että ei ole 20 heppoa. Paras on 10,4. Ei kovin näytä siltä, että se olisi tämäkään tehnyt yhtikäs mitta. Ekalla oli paras 10,4 ja sitten kolmannella se on hyytynyt 9,6. Aika paljon taas hyyty. Eli tässä on nyt se keskimmäinen veto tasan 10 heppaa ja katsotaanpa sitten se edellinen, mikä oli muuten täysin samat osat, mutta ilman niitä täytteitä. Tadaa! Huonompi. Se on vaan huonompi tuosta. Ja tuossa on dynoa katkassut, mutta se olisi muuten ollut varmaan aika lailla sama. Kyllä tämä on vaan huvittavaa. Ei sillä ole mitään merkitystä sillä kampikammion puristuksella. Jos se vaikuttaisi jotakin, niin jos se vaikuttaisi vaikka 3 heppaa tai 2, niin kyllä sen pitäisi näkyä. Vaikka se 50 kuutiota ei olisi vielä paljon, niin sitä voisi vielä täyttää. Tai jos laittaisi sen matalamman männä ja laskisi sitä pyttyä, niin sitä saisi vielä täytettyä. Mutta jos ei se tälläkään näytä tekevän oikeastaan mitään, niin duoda. Tällä kertaa ei poltettu sikaaria. Elikkä kyllä minä nyt vahvistan, että ei ne tunturit ole kulkenut. Jos on laittanut korkkia männä alle, niin en usko, että on kulkenut yhtään paremmin. Voiko se olla, että ei oo eru? Ei vaan oo. Ei oo vaikka miten tuota kattois. Huonompi vaan. Sillä tavalla tämä ei harmita, koska nyt on taas yksi juttu testattu ja tietää, että se ei oo siitäkään. Nyt mä oon jo jonkun pari vuotta ylikin koittanut säätää, että tää sylinteri on ollut niin koko ajan tää sama, mutta mä oon tästä eri paikoista korjaillut vikoja ja kokkellut kaikkea. Ja kyllä se aika paljon onkin noussut se teho sitä lähtötilanteesta. Siinä oli aluksi vaan 7,5 heppaa ja nyt ennätys oli yli 12. Ja kyllähän tässä on aika paljon oppinut kaikenlaista. Vaikka mä oon näitä viritellut jo jonkun 10 vuotta, niin en kyllä 2 vuotta sitten tiennyt läheskään niin paljon, mitä tiedän nyt. Ja se on kyllä huvittavaa, kuinka vähän niitä juttuja on, mitkä on oikeasti vaikuttanut selvästi. Vaan 2 juttua on vaikuttanut paljon. Eli se, kun mä viilasin sitä pakoaukkoa korkeammaksi, se oli ihan liian matala aluksi. Sillä sai sen kiertämään yli 13 000 ja sitten toinen oli tuo isompi putkiholokki. Sillä sai jonkun 2 heppaa lisää. Ja sitten myös tämä änkkä vaikutti jonkun 1,5 heppaa. Kun siinä oli aluksi se hirveän pieni sisäreikä tuossa änkässä 16 millinen. Nyt siinä on vissiin 20, en enää muista. Mutta sillä sai 1,5 heppaa. Ja mitkään nämä imupuolen muutokset ei oikeasti ole vaikuttanut mitenkään. Tämä lohkojen jyrsiminenkin vaan laiskisti sitä. Se mua kyllä hämmästyttää edelleen. Kaasarin koko se on melkein sama, kunhan on vähintään semmonen 2,4. Sitten ne V-Force-läpäät. No nytten kun mä laitan tämän vakioläppärungon, niin se heikkeni selvästi, mutta se johtuu luultavasti siitä, että ne on ne 0,4 läpäät nyt liian jäykät. Silloin kun mä vaihoin sen V-Force ja tässä vakiossa oli ohuemmat läpäät, niin ei siinä ollut paljon mitään eroa. Ja sitten kun röpöjen viilailu sieltä pytyyn kanavista ei vaikuta mitään. Puristussuhe silläkään ei vaikuta. Tai kyllä se varmaan jotakin, mutta ei mitenkään selvästi. Ja sitten oli sekin, kun alkuvaiheessa mä olin porannut tämän liian väljäksi tämän pytyyn. Siinä oli se kääntivalo, jos joku 0,10 milliä. Ja nyt tässä on joku 0,06. Niin sekään ei oikeastaan vaikuttanut mitenkään. Mä oon huomannut, että se ei ole se kääntivelys, mikä on tärkeä, vaan se on männänrengas. Se on kaikista tärkeä se männänrengas. Siinä ei saa olla naarmuja, ja sitten se pitää olla laadukas. Heti jos se männänrengas kulluu, niin sillä lähtee kyllä tehoja. Niin, ja katsotaanpa sitten tänne osakaappiin. Olisiko täällä joku pelastava osa nyt?
Täällä. Täällä on herkku. Liikka tasa on nyt peräti kahdet kisasähköt. Kuuluisat kisasähköt. Tää on varmaan kaikista eniten ehdotettu viritys mulle. Tästä sen täytyy olla kiinni. Aivan varmasti. Mä sain nämä lahjoituksena varmaan 2 vuotta sitten. Ja mä en kyllä oikein yhtään muusta näistä mitään. Se taisi olla, että nämä on molemmat skootterista. Ja sitten ehkä oli, että tää CDI on rikki. En oo varma. No tällä, tätä mä en laita. Koska näissä kisasähköissähän on nyt melkeinpä pääasia tämä kevyt vauhtipyörä. Ja minä nyt en tiedä, että saako nämä sopimaan tuohon AMK-toseen. Kyllä mä oletan, että ne saa. Kyllä mulla on kaikki laatteet, millä mä voin muokata nämä. Paitsi jos tämä on aivan täysin väärän kokon, että se ei yhtään mahu sinne. Ja sitten jos tämä CD ei ole rikki, niin no mä luultavasti voisin muokata tähän jonkun toisen CD. Koska mä tiedän, miten nämä toimii. Tämä on niin kuin sähköisesti aika yksinkertainen vehe, tämä CDI. Mutta kun sitten siihen jää semmoinen kysymysmerkki, että onko se mun itse tehty CDI vaan paska, niin ei ole muuta vaihtoehtoa kuin käyttää tätä alkuperäistä. Mä luulen, että näitä saa ostettua, mutta pitää nyt kokeilla, että onko tämä edes rikki. Kyllä kisaa sähköt, kyllä tämä on se juttu, sen täytyy olla. No ei oikeasti, minä olen oikeasti aika lailla eri mieltä, mutta käsitelläänpä sitä sitten seuraavassa videossa. Ja näin, tunturiukot eivät olleet oikeassa. Kampikammio voisi työntää vaikka perunoita ja se ei tee mitään eroa. En tiedä tarviiko koko kampikammiota ollenkaan. Mitä jos porras reijän tuohon sylinterin kylkeen ja sitten letku vaan tuohon kaasariin. Kiitos taas paljon katsomisesta ja nähdään seuraavassa jaksossa.